Jarppi Duutsonesta terve. Mä oon tulossa keväällä Merikarvien jokipäivään. Tuu säkin, niin nähdään siellä. Elikkä tämmönen Merikarvien jokipäivä. On sitten keväällä tulla Merikarvialla ja ite on kanssa mukana siinä ja siellä on kalakisa sitten, missä on Jarppi. Muita nyt en tiedä, kun Jarppi on vasta ilmoittautunut, niin itse on mukana tässä kalakisassa, eli se on siellä Eomerilla ja jalokaloja kalastetaan siellä. Ja katsotaan, mitä on tullut, ja Jarppihan on tulisen ystävä kuuluma, niin minäpä heitä haasteen Jarpille sitten, niin juuanpa vaikka yhdessä siinä pullo kukkosoosia. Kukkosoosihan, sehän on aika lälläri. Tulisuudelta aika lälläri juttu, niin jos vaikka yhdessä juotas puolis se pullo sitä kukkosoosia, niin Jarpille heitetään tämän, että eihän missään nimessä Jarppia pestää helpolla nyt, että kukkosoosia vetetään sinne sitten. Katsotaan, että ottaako Jarppi haasteen vastaan, niin elikkä puolis jos juua se pullo, niin se olisi niinku hyvä, että sehän nyt ei pitäisi kovin tulista se kukkososi olla. Mutta 28.4. on tämä tapahtuma siellä ja se on ilmanen ja silloinpa nähdään Merikarvialla ja katsellaan mitä tuleman pitää. Mutta tätä Merikarvia jokipäivä sivua kannattaa seurata Facebookista, niin sillä näkyy sitten ne muut osallistujat kanssa sitten tässä ajan myötä, että ketä on tulossa siihen kalakissa minun ja Jarpin lisäksi. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneliin.